Päivättä pätkääti. Tänään mulla on täällä huollettavana tämmönen takaaminen. Mikäs tässä on mallina? G330. Teräskielinen akustinen. Ja on kuule nätis kunnossa. Vähän ehkä joutuu tällä pyyhkimään, mutta eipä siinä. Mä pääs vähän kattelen, että miten tätä voitais huoltaa muuten kuin vaihtamalla kielet. Ja ainakin pitää nuo nauhat puhdistaa ja otelauta öljytä. Katellaas, miten tää onnistuisi myös kuvata. Tää nyt on vähän vaarallista, mutta minkäs mä sille nyt voi tällä kertaa. Laitetaan sitä tarvikelaukku auki. Tää Harley Bentonin setti. Sitten täällä on, tarvitaan näitä sivareita. Tätä kieliveiviä. Tarvitaan myös harja. Ja sitten otetaan vielä tää puhdistussetti. Mulla on edelleen tää Gibsonin setti. Finish creamia, fretboard conditioner, elikkä no otelauta öljy, ja sitten täällä on metal cleaner, eli tällä putsaillaan sitten noin nauhan välit. Ja sitten on pari puhdistusliinaa. Mutta lähdetään nyt liikkeelle tästä, että löysitellään nämä kaksi jäljellä olevaa kieltä. Nipsnaps poikki vaan. Sitten moni ei sitä hoksaa, mutta täällä on tämmönen lovi täällä kieliveivissä. Se on olemassa tasan yhtä asiaa varten. Sillä saadaan nostettua nämä kielen pitimet tuolta tallosta. Nämä on kaikki samannäköisiä ja kokoisia ja muotoisia, joten niiden järjestyksellä ei ole silleen väliä. Roskakielet pois ja rullataan ne yhteen nippuun ja heitetään sopivaan kierrätykseen. Hyvin lieviä epäpuhtauksia, niin ei muuta kuin pulloharjalla vähän ihan kuiviltaan voi tuosta harjata. Noin, nyt kun ei ole kielet tiellä, niin voidaan vielä tuosta tallaa ympäristö puhistella tällä liinalla. Tiedän näkyykö tähän kameraan kuin hyvin, mutta nämähän on jo suorastaan vihreät. Ja niitä ei kuulu olla vihreitä. Elikkä aloitetaan tällä metal cleanerillä. Otetaan sitä silleen sopivan riittävästi. Ja lähdetään vaan puhistelemaan. Ei ollut vissiin pitää tätä kamerakin vähän nyt. Niin, nyt ei ole enää kovin vihreitä. Että näitä joutuu tässä nyt vielä vähän hinkuttaa vielä lisää. Mutta eihän nämä todellakaan vielä puhtaat oo. Nämä kun puhistelee tässä ensin kunnolla, niin
jatketaan sitten taas video. No niin, nyt saatte itse tuomaroida, että onks tää nyt vähän niinku puhtaammat nauhat. Nauhan päät jäi vielä vihreäksi, mutta ei se on niin justiis. Tässä kaikessa tohinassa irtos satula. Onneksi ei katkennu sentään, joten sen saa liimata tässä kiinni uusiksi. Ja noi virittimet pitää kans kirjiä. Mulla pitäisi olla siihenkin sopiva työkalu, mutta ei kai siinä. Ei kai tässä mikään muukaan auta, kun jatkaa puuhasteluja. No niin, taas jatketaan. Silloin kun ei ole sopivia työkaluja, niin silloin sovellet. No niin, käästi. Siinä on nyt virittimet kiristelty paremmin paikoilleen. Varmaan laittaa korkin tuohon metallipuhdistimen pulloon, ettei tuu ylimääräisiä valumia. Joo. Tässä nyt härvätään tämä otelaudan kanssa. Eli se öljytään, niin tässä ei kyllä passaa vielä ruveta liimailemaan tuota. Tuota satulaa paikoille, ettei nyt vaan hupskeikkaa satu mitään väärää. Joo, siis kaikki nämä tummat otelaudat pitää aina öljytä, joten siinä sitten. Tähän silleen tippa pari vähän joka puolelle ja sitten vaan. Tähän käy myös sitruunaöljy tai parafiiniöljy. Ei ole mikään pakko lähteä tilailemaan mitään tai käymään lähimmässä musiikkiliikkeessä tai mitään sellaista, että ja rautakaupan tavaratkin käy. Ja esimerkiksi näihin nauhojen puhdistukseen voi käyttää myös brake cleaneria tai vastaavia metallia puhdistavia aineita, mutta niiden kanssa pitää olla vaan vähän tarkempi sitten, ettei rupee pilailemaan näitä lakkavintoja ja semmosia. Mut brake cleaneria, toi parafiiniöljy käy aivan loistavasti näihin hommiin. Sitten mielellään joku mikrokutuliina, niin ei tuu sitten naarmuteltuakaan mitään. Noin. Katso, nytkö kiiltää, saatana. On nättiä nyt. Sitten voidaan tässä myös puhdistella tää lapa, kun täällä ei oo. Ei oo nyt kieliä edessä, niin pääsee tätä nätisti putsailemaan. Ihan vaan jollain rätillä pyykkiä pahimmat pölyt pois. Silleesti. Joo, mun täytyy nyt ruveta etsimään liimaa ja no niin, tähän hommaan käy vanha kunnon erikeppari. Ei tarvitse paljon. Ihan vaan laitetaan
laitetaan tuommoinen parisen tippaa tuohon. Ei tarvi yhtään seeni. Kattellaan, että menee oikein päin. Ja siihen sitten vaan asetellaan se vanhalle paikalleen. No annetaan sen liimaantua ainakin 5 minuuttia. No niin, sitten ruvetaan työntelemään kieliä tänne. Sitten onkin seuraava vaihe virittää kitara vireeseen. Noin, tää on sitten mittari vireessä, mikä pitäis olla. Takaaminen kyllä soi niin kauniisti, että jopa meikäläisen rasvan näköissä. Silleesti. Eipä siinä. Nyt pitää jättää tää kielet venymään niin yön ylitteen. Ja kiitos ja hyvästi.